Sori. Hei, anteeksi, hei tosi paljon. Mä oon vähän myöhässä. Jos sä sitten kuitenkin, jos sä tuut töihin, aloitat vaikka huomenna tuolta kahvilasta, missä oltiinkin. Hei, ihanaa. Kiitos. Mä menen heti kertoon kotiin. Joo, kiva. Kiitos, Onni, kiitos. Mennäänkö töihin? Selvä. Käynkö sanomassa muille? Roomala. Mä luulen, että se aloittamiin. Mä haluan muuttaa yhteen. Okei. Muutetaan. Sä et edes tiennyt, että mä oon olemassa. Ja sitten sä kävelit itse mun elämää. Ja sä tulit mun kotiin ja sä tuhosit sen. Ainoan asian, mitä mulla oli. Ihan ainoan. Ja nyt mulla ei ole enää mitään. Ilona Lopes. Mä rakastan sua. Aina. Ja tänään sä kävelet lopullisesti mun elämästä. Päivien päivää. Tekö soititte? Kyllä, näin tarjouksenne. Kaikki kiinteistön hormit yhden hinnalla. Juu, se on mun avajaistarjous. Tässä. Joku oli vaan nostanut nämä vähän ihme paikkaan. Lähepä kahville. Justiinsa tulin. Minä olen Mikon henkilökohtainen assistentti. Onko sulla edes koodia? Mä ottaisin mieluummin käteistä. Joo, oikein. Pistä 300. 300. Mikä näistä vaurioista selvitä satkulla? Mitä, Tomi? Niin no. Kai sitten. On mukavampi jutskailla täällä mun toimistossa. Siis jutella mistä? Siitä rehuvelasta vai? Kyllä mä sen hoidan. Se rehuvelka on vaan osa kokonaissummaa. Siis mikä kokonaissumma? Rehuvelka on vain murto-osa kokonaisvelasta. Sähän et ole maksanut talvipihan vuokria puoleen vuotta. Siis mitä sä nyt niinku hourailet? Mitä ihmeen vuokraa? Mähän perin talvipihan mummilta. Se on mun.